Kuka tekee hauskimmat ja räävittävimmät sarjakuvat? Joking Hazard, peli 3-10 täysi-ikäiselle, yhden pelin kesto noin 1,5 tuntia. Aluksi pelaajille jaetaan 7 korttia ja valitaan ensimmäinen pelaaja toimimaan tuomarina. Tuomari kääntää pakan päällimmäisen kortin. Jos kortti on musta, pelataan tavallinen kierros, mutta jos kortti on punainen, pelataan bonuskierros. Tavallisella kierroksella tuomari pelaa aloituskortin jommalle kummalle puolelle yhden kädessään olevan kortin. Tämän jälkeen muut pelaajat valitsevat hauskimman lopetusruudun kädessään olevista korteista ja antaa sen tuomarille. Tuomari lukee kaikki tarjotut kortit osana sarjakuvaa ja valitsee niistä mieleistään hauskimman. Kortin antanut pelaaja saa tästä pisteen. Bonuskierros toimii samoin, mutta punainen kortti on sarjakuvan viimeinen ruutu. Pelaajat antavat tuomarille 2 korttia sarjakuvan alkuruuduiksi ja kierroksen voittaja saa 2 pistettä yhden sijaan. Jos kierroksen jälkeen joku pelaajista on saanut 3 pistettä, tämä voittaa pelin. Muutoin on seuraavan pelaajan vuoro toimia tuomarina ja pelaajat nostavat käsikorttinsa 7. Huomioittehan, että kortit ovat englanniksi ja ne sisältävät väkivaltaa, rumia sanoja ja seksijuttuja. Suosittua ja säädytöntä sarjakuvapeliä hakeville. Joking Hazard.